Erittäin hyvää perjantaita. Käydään läpi nopeasti viikon makrot. Tosiaan ehkä päällimmäisenä tällä viikolla oli Fedin korkopäätös, joka saatiin vappupäivänä ja tiesi pientä iltapuhtia ekonomistille. Keskuspankki kertoi, että USA:n talous on edelleenkin ihan vakalla pohjalla se talouskasvu. Ja no ei mikään ihme, kuinka se kasvuluvut oli 3,2%, vaikka siellä kuluttajakysynnässä olikin pientä heikkoutta. Q1:llä niin näyttää siltä, että tämä olisi Fedin mielestä jäämässä vähän niin kuin väliaikaiseksi ilmiöksi. Sitten mikä oli ehkä tärkeintä markkinoiden kannalta, oli se, että keskuspankki piti tämän kärsivällisen linjansa. Ei povannut ohjauskoron nostoa, mutta ei toisaalta laskuakaan, mikä sitten oli ehkä jonkinmoinen yllätys joillekin markkinatoimijoille. Eli kärsivällisyys jatkuu, ja kyllä se mun mielestä vähän kummallista olisi, jos keskuspankki alkaisi miettiä ohjauskoron laskua tässä tilanteessa, jossa se talouskasvu kuitenkin oli sen yli 3%. Euroalueen talouskasvusta saatiin tuossa alkuviikosta aika positiivinenkin yllätys, tai sanotaan, että haalean positiivinen yllätys. Alueen talous kasvoi Q1:llä 1,2% vuoden takaisesta, ja kvartaalitasolla päästiin jopa 0,4% kasvuun. Tosin kyllähän nämä kasvulukemat jää aika paljon esimerkiksi verrattuna Atlantin toiselle puolen USA:han, mutta ihan mukava uutinen tämä oli ja kertoo siitä, että se talousnäkymä on hieman tasaantunut tässä viime kuukausina. Mutta tämä viikko makroista tällä kertaa. Mä toivon teille oikein hyvää viikonloppua. Moi moi!